levitaatio, kaikki on meidän vallassamme. Jos haluaisin, voisin nousta tästä ilmaan kuin saippua kupla. Mutta minä en halua, siksi että puolue ei sitä halua. Sinun on päästävä eroon noista 1800-luvun luonnonlakiaatoksista. Me säädämme luonnonlait. Ette te hallitse edes tätä planeettaa. Entäs Euraasia ja Itä-Aasia? Niitäkään te ette ole vielä valloittaneet. Joutavaa puhetta. Me valloitamme ne sitten, kun meille sopii. Ja jos emme, niin mitä väliä sillä on? Me voimme sulkea ne olemassaolon ulkopuolelle. Maailma on oseania. Eihän koko maailma ole kuin tomuhiukkanen. Ja ihminen on pelkkä mitättömyys, aivan avuton. Kauanko häntä on edes ollut? Maailma on ollut asumaton miljoonia vuosia. Pötyä. Maapallo on yhtä vanha kuin me, ei sen vanhempi. Kuinka se voisi olla vanhempi? Eihän mitään ole olemassa muuten kuin ihmisen tajunnan kautta. Mutta kivilajit ovat täynnä sukupuuttoon kuolleiden eläinten luita, mammuttien ja mastodonttien ja jättiläisliskojen, jotka elivät täällä paljon ennen kuin ihmisestä oli tietoakaan. Oletko sinä ikinä nähnyt niitä luita? Etpä tietenkään. 1800-luvun luonnontieteilijät keksivät ne. Ei ennen ihmistä ollut mitään. Ei ihmisen jälkeenkään ole mitään, mikäli hän kuolee sukupuuttoon. Ihmisen ulkopuolella ei ole mitään. Onhan koko maailmankaikkeus meidän ulkopuolellamme. Katso tähtiä. Osa niistä on miljoonan valovuoden päässä. Ne ovat ikuisesti meidän ulottumattomissamme. Tähdetkö? O'Brien sanoi välinpitämättömästi. Ne ovat muutaman kilometrin päässä olevia tulia. Ja jo englanninkielisessä kirjassa tämä oli valoja. Eli tähdet ovat muutaman kilometrin päässä olevia valoja. Eli nyt ollaan kirjassa siinä kohdassa, jossa se totuus taas hieromalla hierotaan meidän naamoihin. Me voisimme tavoittaa ne, jos haluaisimme, tai voisimme sammuttaa ne. Maa on maailmankaikkeuden keskus. Aurinko ja tähdet kiertävät sitä. Joo, näin se on. Tähdet on todella lähellä olevia valoja ja maa on maailmankaikkeuden keskus. Ei ole mitään ulkoavaruutta. Tiedän tasan tarkkaan, miten hullulta sekin väite kuulostaa, mutta toivon, että joku innostuisi sitä aihetta tutkimalla tutkimaan. Olen siitä aikaisemmissa videoissa jo jonkin verran puhunut ja tuun varmaan avaruudesta ihan oman